Lämpimästi tervetuloa. Tänään tehdään mielenpuhdistusmeditaatio. Eli aloitetaan siitä, että ota ensin mahdollisimman hyvä asento itsellesi. Voit istua tuolilla tai lattialla tai sitten käydä selinmakuulleen. Tämän harjoituksen aikana ei tarvitse olla paikallaan. Ei tarvitse yrittää olla liikkumatta tai paikallaan. Että jos tekee mieli vaihtaa asentoa harjoituksen aikana, niin se on ihan ok. Kun olet löytänyt hyvän asennon, niin sulje silmäsi. Sulje silmät ja vie huomio kehoon. Tunne koko keho. Katsele suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä, takaraivolta. Tunne koko keho sisältä päin, ihan päästä varpaisiin saakka. Pyri tuntemaan koko keho kerralla. Tämän harjoituksen aikana sinun ei tarvitse ponnistella, eikä pyrkiä yhtään mihinkään. Lepäät vain omassa kehossa. Tunne koko keho kerralla, ponnistelematta. Nyt vie huomio kasvoihin. Tunne koko kasvojen alue. Otsa. Kulmakarvojen alue. Tila kulmakarvojen välissä. Ohimot. Tunne, kuinka silmäluomet koskettaa toisiaan. Ylä- ja alaluomi koskettaa toisiaan. Tunne nenä ja nenänpää. Posket. Huulet. Tunne, kuinka ylä- ja alahuuli koskettaa toisiaan. Ihan suupielestä toiseen koko matkalta. Tunne koko suun alue, kieli ja kurkunpää. Tunne leuka. Tunne koko kasvojen alue. Tunne päänahan alue. Ihan koko pään alueelta. Kallonpohja.
Tunne korvat. Tunne koko pään alue. Kiinnitä huomiosi nyt niskaan, kaulan alueeseen ja hartioihin. Olkapäät tunne ja molemmat kädet. Tunne molemmat kädet yhtä aikaa. Tunne selän alue, ihan koko selän alue. Tunne rintakehän alue, pallea sekä alavatsan alue. Tunne lantion alue sekä pakarat. Tunne molemmat jalat yhtä aikaa. Tunne koko keho. Jalat, lantio, selkä, vatsan alue, rintakehä, hartiat, olkapäät, molemmat kädet sormiin saakka, niskan ja kaulan alue sekä koko pään alue, koko keho. Tunne, kuinka kehosi hengittää. Tunne täysin luonnollinen hengitys. Pystytkö tarkkailemaan hengitystä ilman, että puutut siihen tai annat sille tiettyä rytmiä? Tunnet, kuinka kehosi hengittää ja sinä vain tarkkailet sitä. Siirrä huomiosi nyt ääniin. Hetken aikaa kuuntele kaikki äänet ympäriltäsi. Kaikki äänet yhtä aikaa. Ei ainoastaan yhtä ääntä, vaan kaikki äänet, mitä kuulet ympärilläsi olevan. Älä arvioi ääniä. Älä anna niille nimiä. Äläkä analysoi niitä ääniä. Ainoastaan kuuntelet ne. Kuule ne äänet niin, kuin kuulisit ne ensimmäistä kertaa eläessäsi. Anna mielellesi nyt tehtävä. Lähde käymään tätä päivää lävitse. Tästä hetkestä taaksepäin. Yritä muistaa, tai anna mielellesi tehtävä muistaa mahdollisimman tarkasti kaikki, mitä tapahtui äsken ja siitä taaksepäin.
samalla kun mieli muistelee, pidä huomio kehossa. Ja tunne, jos vähänkään liikahdat tai puristaa, kiristää, miten se keho reagoi, jännittyykö se? Muuttuuko hengityksesi? Jos jokin tapahtuma vaatii enemmän huomiota, joku tuntemus, reaktio, tarkkaile sitä reaktiota samalla lailla kuin tarkkailit äsken kehoa, hengitystä ja niitä ääniä. Ainoastaan koe se. Lepää siinä kokemuksessa. Jos ajatuksesi lähtee harhailemaan johonkin paljon kauempaan muistoon tai asiaan, palauta mielesi heti tähän päivään, siihen hetkeen, mitä olit sillä hetkellä ajattelemassa. Anna siis mielen muistella ja keskity tuntemaan keho mahdollisimman tarkasti. Voit käydä tätä päivää lävitse ihan koko päivän iltaan asti, jos olet viime yönä nähnyt unia. Käy läpi vaikka sitä unta, riippuen siitä, kuinka tarkasti pystyt muistelemaan sitä. Mutta pyrit pitämään huomio siinä kehossa, että ne ajatukset ei lähde harhailemaan johonkin muuhun kuin tähän päivään. Tätä harjoitusta voi jatkaa niin pitkään kuin itse haluat. Niitä tapahtumia ei tarvitse analysoida millään tavalla, eikä ymmärtää. Eikä arvostella, eikä tuomita. Ainoastaan vaan käyt lävitse, mitä olet tänään tehnyt. Mutta niihin ei pidä jäädä kiinni kuitenkaan. Vain tarkkailet niitä. Ja kun koet, että olet tarpeeksi pitkään tehnyt tätä harjoitusta, niin voit ottaa muutaman syvän hengityksen ja lopettaa tämä harjoitus sitten siihen. Hetken aikaa pidä huomio kehossa. Kuuntele ympärillä olevat äänet ja pikkuhiljaa poistu harjoituksesta. Mutta jos haluat, tätä harjoitusta voi jatkaa niin pitkään kuin mielesi jaksaa vain pysyä siinä asiassa. Kiitos